Hei, tervetuloa tälle solubiologian videolle, jossa nyt ruvetaan käymään läpi sitä solun ympäröivää solukalvoa. Mehän ollaan opittu, että solut on semmoisia palloja. Siellä on fosfolipidikerros siinä päällä, joka estää, että sen ulkopuolelta aineet ei vapaasti pääse sinne sisään, eikä myöskään sieltä sisällä, jos sinne tuotetaan vaikka energiamolekyyli ATP:tä, niin se ei pääse pois sieltä. Ja tämän solun sisällä me huomattiin, että siellä oli paljon erilaisia kalvorakkuloita. Tuma, endoplasmakalvosto, Golgi-laite, mitokondrioita ja niin edelleen. Ja nyt me ruvetaan katsoa tätä solun pintaa. Tämän solun pinnassa nämä kaikki kalvot koostuu tämmöisistä lähinnä pelkästään fosfolipideistä. Fosfolipidi on semmoinen lipidi eli rasva, jonka toisessa päässä on fosfaatti. Ja siellä on jotain, mikä on vesiliukosta. Jolloin ne molekyylit on toisesta päästä rasvaliukosia ja toisesta päästä vesiliukosia. Ja se aiheuttaa sen, että ne toinen pää siitä hylkii vettä. Ja silloin niitä fosfolipideitä ne pyrkii menemään semmoiseen muotoon, että siinä on aina kaksi fosfolipidia vastakkain ja niiden vesiliukoiset puolet on sitä vettä vasten, jolloin me saadaan tämmöisiä fosfolipidikaksoiskalvoja. Ja näitä voidaan vielä jonkun verran muokata tätä kalvoa. Sinne voidaan laittaa muun muassa kolesterolia, joka on sit puhdas rasva, joka menee sinne rasvaan kerrokseen. No, miten tämä toimii? Jos meillä on solun sisällä, täällä toisessa päässä solua tuotetaan jotain ainetta, ja se pikkuhiljaa vapaasti liikkuu ympäristä solua, samalla sen pitoisuus laimenee, mutta jos se solu olisi kauhean iso, niin silloin se liikkuminen olisi erittäin hidasta. Tämä voidaan havainnollistaa hyvin sillä, että otetaan vaikkapa tavallinen teemuki ja laitetaan sinne vettä ja teepussi. Me havaitaan, että se teenlehdistä se väriaine pikkuhiljaa liukenee siihen veteen, mutta sen jälkeen, kun se on liuennut sinne veteen, niin se pikkuhiljaa siellä liikkuu. Tai sitä voidaan nopeuttaa sillä, että hankitaan tavallista elintarvikeväriä, jota laitetaan astiaan, jossa on vettä, joka on vesi annettu hetken aikaa seistä paikallaan niin, että se ei ole liikkumassa. Me huomataan, kuinka älyttömän hidasta sen väriaineen leviäminen siinä on. Sen takia niissä pienissä soluissa, jotka on vaikka niin kuin bakteerisoluja, niin niissä se diffuusio toimii todella hyvin. Mutta sitten isommissa soluissa, niin kuin vaikka ihmisen solut, niin se voi kestää todella kauan aikaa ennen kuin se aine leviää toisesta päästä toiseen päähän. Ja jollain hermosoluilla, jotka on erittäin pitkiä, niin se diffuusiolla se ei liukene sinne toiseen päähän ikinä. Ja tätä voitiin siellä sisällä auttaa sillä, että meillä on jotain moottoriproteiineja, jotka liikkuu siellä. Ja sillä me voidaan nopeuttaa sitä verrattuna tämmöiseen tavalliseen diffuusioon. Mutta entäs sitten, kun meillä on tämmöinen kalvo tässä päällä? Se aiheuttaa semmoisen ongelman, että kun meillä on aineet, on kaikki vesiliukosia tai rasvaliukosia. Eli jos me laitetaan tämmöiseen värjättyyn nesteeseen, laitetaan sinne tavallista ruokaöljyä, niin me havaitaan, että se ruokaöljy ei sekoitu siihen veteen, eikä myöskään se väriaine, joka on ollut vesiliukoinen, se ei mene sinne lipidikerrokseen. Ja silloin, jos meillä on jotain ainetta täällä ulkopuolella, ajatellaan vaikka vesiliukoista hormonia, niin se ei mene tästä solukalvosta läpi, eikä myöskään sokeri, eikä monet muutkaan aineet, vaan hyvin pienet, niin kuin happi ja hiilidioksidi pääsee tästä solukalvosta läpi, tai sitten rasvaliukoiset aineet. Mutta rasvaliukoisillakin aineilla voi olla se, että liikkuuko ne sieltä kalvosta sinne solun ulkopuolelle tai sinne solun sisälle, koska siellä on vesiliukoisia. Niiden pitää olla myös sellaisia vesiliukoisia aineita sen verran, että ne pääsee liikkumaan siellä tulemaan pois sieltä kalvosta, muuten ne jämähtää siihen kalvoon. No, jos me ajatellaan tämmöistä solua,
niin eihän sen ympärillä ole ilmaa niin kuin tässä tämän ilmapallon ympärillä. Mutta tämä ilmapallo kuvaa hyvin sitä, että jos tämän ilmapallon sisällä on kovempi paine kuin tämän ulkopuolella, ja me otetaan nuppineula, sieltä lähtee se ilma pois. Eli paine pyrkii tasaantumaan, tässä tapauksessa kaasun paine. Ja sama juttu tapahtuu vedessä. Jos me täytetään tämä ilmapallo vedellä, niin me saadaan siitä enemmän solun mallinen. Siellä on nyt sitten sitä solulimaa siellä sisällä. Ja laitetaan se vesiastiaan. Niin nyt meillä onkin sitä solun ulkopuolista tätä normaalia plasmaa sen ympärillä. Ja silloin meillä on tämmöinen kalvo, joka ei päästä lävitseen ainetta. Mutta jos me tehdään siihen kalvoon reikä, niin se avustaa sitä diffuusiota. Tulee tämmöinen avustettua diffuusiota. Käytännössä meillä voi olla jotain kanavia, jotka päästää vaikkapa vettä lävitseen tai ioneja. Ja silloin niiden pitoisuuserot pyrkii tasaantumaan. Ja ne pitoisuuserot pääsee tasaantumaan, koska siellä on joku väylä, mitä kautta ne pääsee kulkemaan. Ja tällöin, jos solun sisällä on vaikkapa jotain väriainetta, niin se lähtee sieltä solusta pois, koska solun ulkopuolella sitä väriainetta on paljon vähemmän. Mutta se pitoisuuserot pyrkii tasaantumaan myös sen takia, että jos siellä solun sisällä on enemmän painetta, niin sieltä pyrkii lähtemään vesi pois. Tähän liikkumiseen jonkun reijän läpi liittyy sellainen tilanne, että jos meidän solun ympäristössä on vaikkapa pelkkää kraanavettä, niin siellä ympärillä on paljon vettä, joka on vapaana. Ja solun sisällä osa siitä vedestä on sitoutunut suoloihin, proteiineihin, kaiken näköisiin rakenteisiin, jolloin sisällä on suhteessa vähemmän tätä vapaata vettä. Silloin vesi pyrkii menemään soluun sisään, solu laajenee, ja jos meillä on eläinsolu, niin se räjähtää. Jos se on kasvisolu, niin se tulee soluseinät vastaan, ja saadaan se turgorpaine sinne soluun. Toinen vaihtoehto. Jos me laitetaan solu meriveteen, niin silloin solun ulkopuolella on paljon liuennetta ainetta, käytännössä natriumkloridia. Ja se sitoo aika paljon sitä vesimolekyylejä siitä vedestä. Ja silloin siellä on vapaata vettä vähemmän kuin siellä solun sisällä. Ja tällöin solusta lähtee vettä, jos siellä on vesikanava, niin se pääsee se vesi pois sieltä solusta ja solu pienenee. Ja lopputulos voi olla, että se solu surkastuu ihan rusina. Ja tämän takia olisi tärkeää, että niiden solujen ympäristö meillä ihmisillä olisi isotoninen. Eli sen osmoottinen väkevyys olisi yhtä paljon kuin mitä sen solun sisällä. Tässä on erilaisia vaihtoehtoja, miten me saadaan ainetta siis tämän solukalvon läpi. Meillä osa aineista menee diffuusiolla. Rasvaliukoset ja ihan pienet aineet. Toinen vaihtoehto, että meillä on reikiä siinä kalvossa. Kolmas vaihtoehto on, että meillä on sellaisia sieppaajia, jotka nappaa sieltä ainetta ja siirtää sitä sinne toiselle puolelle. Nämä sieppaajat usein toimii energiaa käyttäen. Ne käyttää ATP:n energiaa ja siirtää sieltä toiselle puolelle, vaikka siellä toisella puolella oli jo valmiiksi korkeampi pitoisuus. No, yksi, mikä näiden liikkumiseen, aineiden liikkumiseen tähän solukalvolla liittyy, on se, että meillä voi olla varautuneita aineita. Niissä voi olla plusvaraus tai miinusvaraus, riippuen siitä, että kuinka paljon ne on menettäneet elektroneja tai ottaneet niitä ylimääräisiä vastaan. Jos me ajatellaan natriumkloridia, natriumilla on +1 ja kloridilla -1, niin silloin
tämä solukalvo, jos siinä onkin jänniteero solun sisään ja ulkopuolen välillä, niin se ajaa näitä aineita ja se voi ajaa eri suuntaan kuin se pitoisuusero vaikuttaisi. Ja silloin me puhutaan tämmöisestä elektrokemiallisesta gradientista, joka määrää sen, että mihin suuntaan natrium on menossa tai kalium on menossa ja niin edelleen. No, entäs sitten, jos me halutaan ottaa isoja aineita? Me halutaan ottaa vaikka joku ruokapartikkeli solun sisälle. Tai jos me ajatellaan meidän omia soluja, meillä on syöjäsoluja, jotka syö taudinaiheuttajia. Miten se otetaan? Meillä on olemassa semmoisia kuin eksosytoosi ja endosytoosi. Me voidaan ottaa ainetta sisään sillä, että se kuroutuu sinne sisälle. Silloin sen ympärille jää rakkula, ja jos se rakkula saadaan sieltä lähtemään solukalvolta irti tänne solun sisälle, siihen voidaan yhdistää vaikka se lysosomi, joka sitten tuhoaa niitä. Tai meillä voi olla niitä rakkuloita täällä sisällä, ja sieltä eritetään vaikkapa insuliinia tänne solukalvon pinnalle. Ja kun se rakkula yhdistyy siihen solukalvoon, niin me voidaan saada se aine sieltä ulos. Ja näitä sisäänottoja on kolmenlaista. Meillä on olemassa solusyöntiä, eli me otetaan oikein iso pala. Tai sitten on solujuontia, jossa me otetaan pieniä. Ja sitten meillä on olemassa semmoista reseptoriväitteistä rakkuloiden sisäänottamista. Eli siellä on joku reseptori. Kun siihen törmää joku aine, niin se ottaa sen aineen sinne sisälle soluun semmoisessa pienessä rakkulassa, joka lähtee sieltä. Ja tässä on tietenkin se hyvä puoli, että silloin sitä rakkuloita ei tarvitse siirrellä koko ajan, vaan me tiedetään, että siinä rakkulassa nyt on sitä ainetta, mitä me ollaan haluttu sinne soluun ottaa.